world go round, the world go round. Näissä parissa kappaleessa puhutaan rahasta. Ja niissä sanotaan rahasta sellaisia asioita, mitkä me voitaneen yleisesti hyväksyä tosiasioiksi. Että raha pyörittää maailmaa ja se maailma on rikkaan miehen maailma. It's a rich man's world. Mutta all you need is love. All you need is love. And money can buy me love, can buy me love, can buy me love. Beatles oli kuitenkin paremmin asian ytimessä siinä, mitä tulee rahaan. Kaikki, mitä tarvitset, on rakkaus. All you need is love. Mutta rakkautta ei saa rahalla. Money can't buy me love. Tässä jaksossa, joka on nyt 5. video tässä Puhuva puu -otsikon alla, käsitellään tätä rakastettua ja vihattua ja pelättyä ja parjattua rahaa. Mitä se on, mitä se ei ole, mitä se meissä aiheuttaa, mitä se meissä ei pitäisi aiheuttaa. Mitä raha on? Ihmiset ajattelee, no se on itsestään selvää, mitä raha on. Se on se, millä me ostetaan tuotteita ja palveluita, ja jota meille maksetaan siitä, kun me tuotetaan tuotteita tai palveluita. Onpa se sitten niin, että me otetaan se raha joltakin työnantajalta, tai sitten, että me itse yrittäjänä tarjotaan tuotteita ja palveluita ja laitetaan niille hintalappu. Mutta raha on lähtökohtaisesti vaihdon väline. Se on sellainen asia, jolle on sovittu tietty arvo, joka arvotetaan sitten sellaiseksi, että se vastaa tiettyä määrää palveluita tai tuotteita. Ja siinä se on täysin ok, se on aivan toimiva systeemi. Ilman sellaista systeemiä itse asiassa monet asiat olisi paljon hankalampia, koska lähtökohtaisestihan ei voida odottaa, että sinä tai sun perhe tai sun yhteisökään pystyy itse tuottamaan kaikkia palveluita ja tuotteita, joita siinä yhteisön sisällä tarvitaan, vaan joudutaan jotakin hankkimaan sen yhteisön tai perheen tai yksilön ulkopuolelta. Ja silloin semmoinen tavallaan suoraviivaisempi systeemi olisi se, että se suoraan vaihdetaan johonkin toiseen tuotteeseen tai palveluun. Mä teen sulle niska- ja hartiahieronnan ja sä annat mulle vastalahjaksi perunoita. Tai oravan nahkoja, niin kuin aikoinaan oli tapana antaa vastineeksi jostain muusta. Ja ilmeisesti myöskin sana raha on peräisin tuosta oravan nahka käsitteestä. Näin olen jostakin lukenut. Mutta nyt siinä sekin on aivan ok. Eli että kun sä joltakin toiselta yhteisöltä tai yksilöltä haluat jotain sellaista, mitä sulla itsellä ei ole, mitä sä itse pystyt tuottamaan, että sulla on joku semmoinen väline, jonka kautta sä pystyt sen tuotteen tai palvelun hankkimaan, ja joka vastaa sitten sitä arvoltaan, sitä mitä sä sieltä hankit, tai sitä mitä sä tekisit vastapalvelukseksi. No problem. Mutta kun raha maailmaa pyörittää, ja se on rikkaan miehen maailma, se tulee siitä, mikä on rahan ja pankkijärjestelmän välinen suhde. Eli se, että pankit luovat rahaa, määrittelevät rahan arvon
Ja mikä siinä tekee siitä se niin epätasapainoisen siitä systeemistä on se, että kun se raha luodaan tyhjästä, niin siitä rahasta, kun se tyhjästä luotu raha pistetään eteenpäin, niin siitä se menee lainana, ja sen lainan mukana siihen tulee korko. Eli kun sitä luodaan tyhjästä tietty määrä sitä tyhjää, olematonta, arvotonta periaatteessa rahaa, jolle vaan sovitaan sellainen maksuarvo, ostoarvo, niin sen pankin pitää, tai se päättää, että se perii sen takaisin, sen rahan plus koron. Ja tässä on se koko tämän pankkijärjestelmän ja pankkirahan kestämätön raskaus. Ei ole olemisen sietämätön keveys, vaan pankin ja rahan kestämätön raskaus tälle ihmiskunnalle ja maailmalle. Nimittäin, kun rahaa luodaan ainoastaan velaksi, niin silloin sitä velkaa, sitä lainarahaa ei voida maksaa myöskään muuta kuin uudella lainarahalla, joka on luotu tyhjästä. Mutta koska se velka sisältää enemmän rahaa kuin mitä on luotu tyhjästä, niin täytyy luoda enemmän rahaa tyhjästä kuin se alkuperäinen raha, jotta pystytään maksamaan se alkuperäinen laina takaisin. Eli lainaa pitää tavallaan ottaa aina enemmän, jotta saadaan se edellinen maksettua, koska siellä on aina se korko mukana. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ei voi olla sellaista tilannetta, jossa kaikki ihmiset olisi samanarvoisia, koska se raha on koko ajan miinusmerkkistä, koska se on luotu velaksi ja koska siellä on se korko. Ja kun on olemassa tämmöinen hyvin pieni eliitti maailmassa eri maissa ja kansainvälisesti, joilla sitä rahaa on hirveän paljon, joilla se vaan lisääntyy, niin se vääjäämättä tarkoittaa sitä, että hyvin suurella osalla ihmiskunnasta siitä rahasta on puutetta. Ja tällä tavalla se systeemi pysyy ja menee yhä enemmän epätasapainoon, niin kuin me tiedetään, rikkaiden ja köyhien välinen kuilu kasvaa. Se ei ole välttämättä mikään tietty maailmanlaajuinen trendi, vaan se johtuu yksinkertaisesti siitä, mitä raha on silloin, kun se irrotetaan siitä tavallaan alkuperäisestä täysin kelvollisesta ja käytännöllisestä oravannahkasysteemistä, jossa todellakin konkreettisesti oravan nahka oli sitä alkuperäistä rahaa, joka ei sisällä korkoa, joka ei lähde pankkijärjestelmästä. Eihän sillä oravan nahalla itsellään ole käyttäjälle, niin kuin ei yleensä kultakimpaleella ole käyttäjälle sillä kullalla tai oravan nahalla itsellään mitään merkitystä, mutta se merkitys tulee siitä nimenomaan, että sillä sä voit käyttää sitä vaihdon välineenä, eli kun sä haluat niin kuin jotain tuotetta tai palvelua, niin sä voit siinä vaihtokaupassa antaa sen välineen, jolla on se sovittu arvo. Esimerkiksi kullan tapauksessa se perustuu siihen, mitä se painaa, ja myöskin siihen, mikä se kullan laatu on. No niin, tässä nyt oli tällaista tietynlaista yksinkertaistettua teoriaa rahasta, mutta sitten kun ruvetaan katsomaan tätä asiaa vähän laajemmin ja holistisemmin ja varsinkin sydämen kautta, muistetaan ensin nämä Beatlesin sanat, että tarvitset ainoastaan rakkautta, mutta rakkautta et voi ostaa rahalla. Ja silloin tavallaan, jos raha jollakin tavalla määrittelee ihmisen tai ihmisten tai jonkun ilmiön arvoa, niin se ei tuo millään tavalla ratkaisua siihen, että onko sillä ihmisellä tai ihmiskunnalla rakkautta, tai millä tavalla se sitä rakkautta saa tai ansaitsee, mikä on se vaihdon väline silloin, kun sä tarvitset rakkautta. Raha ei siinä toimi. Jos sä olet ollut tällaisissa niin sanotuissa vaihtoehtopiireissä tai henkisissä piireissä jonkin aikaa,
niin sulla on todennäköisesti tuttu sellainen ajatus, että raha on energiaa. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että kaikki on energiaa. Eli kaikki mitä sä teet, niin sillä on muu merkitys, muu arvo kuin mikä on se materiaalinen arvo. Yksi merkitys sille, että raha on energiaa, on se, että mistä se raha tulee, millä intentiolla se on tuotettu ja millä tavalla sä laitat sen eteenpäin. Niin se on tosi merkittävä asia. Eli maksatko sä jonkun tuotteen rahalla sellaisella asenteella, että voi kauheita, kun mä joudun tämän rahan antamaan, voi kauheita, kun toi maksaa noin paljon ja mulle on niin tuskasta maksaa tämä raha, verrattuna siihen, että voi miten mahtavaa, että mulla on tällainen nykyään mä helposti näytän, että mulla on kädessä jotain materiaa, vaikka nykyään se on yhä useammin sitä, että sä et edes anna mitään materiaalista siinä, vaan se raha vaan juoksee numeroina sieltä niin kuin sen sun pankkikortin tarjoaman käyttöliittymän kautta tililtä toiselle. Että jos sä laitat sen sillä tavalla, että hei mahtavaa, että mulla on tätä rahaa ja hienoa, että mä saan sitä rahaa vasten tämän maitotölkin tai tämän hartiahieronnan tai tämän etelän matkaan, mitä se sitten onkaan. Eli sä laitat sen kiitollisuudella tai sä laitat sen semmoisella katkeruudella liikkeelle. No sitten kun mennään vähän syvemmälle tässä rahan energiatasossa niin, ja siinä ideologiassa, niin silloin ajatellaan niin, että kun kaikki on energiaa, kaikki, miten ikinä sä suhtaudut mihinkä asioihin, että suhtaudutko sä siihen yksinkertaistettuna pelolla vai rakkaudella, niin sen mukaan sitten sä saat takaisin sieltä maailmasta joko sitä pelon tai rakkauden energiaa. Aikanaan mulla tuli vastaan tällainen tosi hyvä mietelause tai tämmöinen niin kuin filosofia. Mä en nyt muista kenen suusta tämä oli lähtenyt, mutta kenen suusta se olikin, niin sekin oli saattanut sen napata jonkun toisen suusta. Ja se oli englanninkielinen life supports processes that support life. Eli elämä tukee sellaisia prosesseja, jotka tukee elämää. Mietipä sitä hetki. Ja mietipä sitä siltä kannalta, että miten se sun elämässä, sun ajatusmaailmassa, sun arvomaailmassa toteutuu tai ei toteudu. Elämä tukee prosesseja, jotka tukee elämää. Kun sä lähdet jotain tekemään, sä lähdet jotain sanomaan. Jos se sun tekeminen tai sanominen tukee elämää, niin silloin se elämä tukee sua. Ja mitä se on se elämä tässä yhteydessä, se on hyvin laajalti. Se tarkoittaa sitä kaikkea elollista, mitä täällä on. Se tarkoittaa myöskin tavallaan maailmaa ja universumia, joka on elävä, joka on aito, joka on rakkaudellinen. Tässä puhutaan niin kuin rakkaudellisesta energiasta. Elämä ei yleensä ottaen tue pelkoa, eikä se rakennu pelolle. Jos sä luot jotain, sä laitat liikkeelle jotain sellaista, mikä on pelkoenergiaa, ja sä laitat sen tonne maailmalle kautta elämälle, se ei koe, että sitä tuetaan, vaan silloin se laittaa sulle takaisin sitä pelkoenergiaa, joka edelleen ei tue sua, vaan nimenomaan vie sua alaspäin, vie sun energiaa, väsyttää, sairastuttaa, masentaa, ahdistaa. Josta tulee sitten helposti semmoinen noidankehä. Ja tämä noidankehä meillä monilla toimii myöskin sukupolvesta toiseen. Tai jos puhutaan reinkarnaatiosta, niin voidaan puhua myöskin, että se menee elämästä toiseen. Mutta siinä riittää sekin, että se on erittäin merkityksellistä, että se menee sukupolvesta toiseen. Jos sun vanhemmat tai voimakkaasti jompikumpi vanhemmista on omaksunut tämmöisen hyvin pelokkaan
katkeran, vihamielisen suhteen rahaan ja siihen rikkaan miehen maailmaan, jota raha pyörittää. Niin sä kasvat silloin sun lapsuudesta asti siihen ajatukseen, että se on joku negatiivinen asia. Ja myöskin se, että jos sinä tarvitset sitä rahaa, niin se on negatiivinen asia. Sä oot negatiivinen ihminen, jos sulla ei ole sitä rahaa tarpeeksi. Mutta tämä on kaikki niin kuin valhetta elämästä, universumista, kaiken rakkauden ja viisauden lähteestä tai sydäntietoisuudesta katsottuna. Sun arvoa ei määrittele se, minkä verran sulla on rahaa tai miten sä käytät sitä rahaa sinänsä. Ja mikä on nyt monelle ja mikä on ollut mulle tosi iso kompastuskivi ja on edelleen, vaikka mä kyllä on ottanut siinä merkittäviä edistysaskeleita, että kun sulla on pulaa siitä rahasta siinä määrin, että sä et välttämättä tai sulla on vaikeuksia maksaa kaikista niistä palveluista ja tuotteista, mitä sä päivittäisessä elämässä ikään kuin tarvitset voidaksesi hyvin, jatkaaksesi elämää yhteiskunnan toimivana osana. Ja tyypillisesti näitä tämmöisiä välttämättömiä maksuja on vuokra, ruoka, energia, sähkö yleensä, puhelin, laskut ja tällaiset. Ja sitten päälle tulee niin kuin vaatteet ja muut tämmöiset, jotka ei ole niin keskeisiä niin kuin elossa säilymisen kannalta. Ja tyypillistä on se, mitä mä oon myöskin kokenut niin kuin koko elämäni ajan, että kun tulee se tilanne, että se pankkitili rupeaa menemään sellaiselle mallille, että sua uhkaa semmoinen maksukyvyttömyys, sulle tulee siitä ahdistus. Sulle tulee tai joku muu sellainen niin kuin pelkoenergiaan liittyvä reaktio, emootio, tunnelma. Ja sä voit ajatella, että no totta kai se ahdistaa, jos ei sulla ole rahaa. Ja nyt, jos sä koet näin, niin mä haastan sut siihen, että se ei ole ensinkään totta kai. Ja siinä mä oon nyt niin kuin kehittynyt, että mä luulen, että mä en enää ahdistu siitä, että mulla rahat loppuu. Millä tavalla siitä selviää yli siitä rahapulasta? Oletettavastikin niin monta kertaa kuin mullakin on ollut se, niin mä oon aina selvinnyt siitä yli, koska tässähän mä edelleen porskuttelen. Niistä mä kerron sitten enemmän siellä mun Puhuva Plus-kanavalla, jonka tarkoitus muutenkin on, niin kuin olen sanonut jo aikaisemmin, suuntautua enemmän semmoisiin käytännöllisiin elämän ohjeisiin ja että sieltä rakentuu tavallaan semmoista ikään kuin kurssimateriaalia. Kun sulla raha tosiaan loppuu, niin sulla on 2 pääasiallista tapaa suhtautua siihen noin yksinkertaistettuna. Yksi on se, että sä ahdistut tai meet paniikkiin tai vaivut masennukseen. Toinen on se, että sä toteat, että nyt on tämmöinen tilanne, mitäs nyt tehdään. Niin kuin missä hyvänsä muussa tilanteessa, jossa on jonkinlainen niin kuin uhka. Ihmisellä on valinnan vapaus. Ja ihmisellä on vapaa tahto. Ja mä taas heitän semmoisen haasteen, vaikka sä saatat olla eri mieltä, niin mun nähdäkseni eläimillä yleensä ottaen ei ole vapaata tahtoa. Eläimet toimii luonnon mukaan, ne toimii sellaisen niin kuin vaistojen ja lajityypillisten käyttäytymismallien mukaisesti. Niillä ei ole, mä toistan, että pääsääntöisesti, ei ole kykyä ikään kuin istua alas ja lähteä miettimään asioita, että kun tämmöinen jonkinlainen niin kuin suuri stressitekijä iskee, että mitäs tässä voitaisiin tehdä ja miten mä nyt voisin katsoa itseäni ja tutkailla tätä, että mitä mun vaihtoehdot on. Että se tulee hyvin vaistonvaraisesti ja
siinä mielessä monesti, kun sulla tulee reaktio tällaiseen puutteeseen tai uhkaan, nyt sitten jätetään tästä keskustelusta myöskin pois tämmöiset akuutit uhkatilanteet, että sulla on akuutti hengenvaara, jossa niin kuin sun pitää niin kuin hetkeksi aikaa mennä semmoiseen tietynlaiseen paniikkiin, niin adrenaliiniryöppäykseen, ryöpytykseen, jotta sä selviät hengissä. Ja silloin se on ihan ok, että sulla on semmoinen eläimellinen taistele tai pakene reaktio. Mutta kun sulla rahan loppuminen uhkaa tai ihmissuhteen loppuminen uhkaa, niin kyseessä ei ole ensinkään sun elämää akuutisti uhkaava vaaratekijä. Ja se, mitä mä olen todennut tässä, on se, että se on hyvin pitkälti se ikään kuin eläimellinen reaktio, mikä sulla tulee, on se valtava tuska, ahdistus tai masennus, niin se ei ole sun inhimillinen sisäänrakennettu ominaisuus, joka sun pitää vaan alistua ottamaan yleisenä totena. Se on reaktio, traumaperäinen reaktio, joka johtuu toisaalta monilla siitä, mitä on kokenut lapsuudessaan, vanhempien kasvatuksessa, ilman että vanhemmat on tarkoittanut sitä, että siitä olisi niin kuin lapselle haittaa. Mutta toisaalta se on myöskin yhteiskunnan kasvatuksessa syntynyt trauma. Sillä se rahan puute ei oikeasti ole sellainen, joka perustelisi sitä, että sä sairastuisit tai ahdistuisit, mikä on myöskin tietynlainen sairastumisen muoto, masennuksesta puhumattakaan. Ja Puhuva Plus-kanavan, niin kuin ennenkin syventävässä osassa, mä kerron, millä tavalla sä voit kohdata tämän asian ja selvitä siitä yli. Mutta sen verran mä tässä nyt paljastan, että mikä ei toimi. Kun puhutaan elävästä, sydämestä käsin toimivasta tai siihen pyrkivästä ihmisestä, niin asia ei toimi sillä tavalla, että kun sulla on rahaa pulaa, että sä lähdet ratkaisemaan sitä sillä, että sä rupeat tekemään sitä rahaa. Nyt mulla puuttuu ton verran rahaa, mä tarviin ton verran rahaa, nyt mun pitää keksiä joku keino, millä mä hankin sen rahan. Silloin sä toimit pelosta käsin, ymmärrätkö? Sä toimit pelosta käsin, jos sä ahdistut siitä, koska ahdistus on pelon energiaa, ja sen ahdistuksen sä rupeat paikkaamaan sillä, että sä rupeat paikkaamaan sitä reikää, mikä se ahdistus sussa aiheuttaa. Silloin niin kun lähetät maailmaan, niin sä lähet toimittamaan maailmaan asioita pelosta käsin, ja pelko ei tue elämää, jolloin elämä ei tue sua antamalla sulle sitä rahaa. Ja nyt on tärkeää muistaa se myöskin, että kun raha on energiaa, niin se on toinen asia, minkä takia sä et saa rahaa sillä tavalla, että sä rupeat väkisin pelosta ja ahdistuksesta ja puutteesta käsin tekemään sitä rahaa. Se voi toimia hetkellisesti, mutta se tyypillisesti on vaan väliaikainen ja sä oot kohta taas rahapulassa. Sen sijaan sun pitää kohdata se tietyllä tavalla se pelko, siitä lisää siinä Puhuva Plussassa, ja sitten lähtee tekemään jotain sellaista asiaa, joka tukee elämää, joka tietysti, koska sinä olet osa sitä elämää, universumia, se tukee sua itseäsi. Raha ei tue, raha ei ole elävä. Rahassa on elävää ainoastaan se intentio, se energia, se rakkaus, millä sitä liikutellaan. Ja silloin se on runsauden ja elämää kantavan energian niin kuin, maailmaa. Ja sitten myöskin kun sä pääset niin kuin, siitä uhrikäyttäytymisestä ja sä opit niitä konsteja, millä sä kohtaat sen puutteesta, onpa se rahan puute, ihmissuhteen puute, vallan aseman puute, tunnustuksen, arvostuksen puute. Että sä kohtaat sen
traumaperäisenä reaktiona ja sä lähdet niin kuin työstämään sitä traumaa, minkä jälkeen sitten, kun sä lähdet niin kuin tavallaan katsomaan sitä, mikä jää jäljelle siitä uhasta sen jälkeen, kun siinä ei ole enää sitä traumaperäistä emotionaalista ja mentaalista refleksiä, niin sä voitkin lähteä niin kuin ratkaisemaan sitä puutetta rauhan tilasta käsin. Minulla on nyt tämmöinen tilanne, minun pitäisi maksaa noin ja noin paljon, ja minä en pysty siihen, mitäs nyt tehdään. Ja sitten jos se velkoja on pistämässä sua vaikka velkavankeuteen tai jollakin tavalla muuten rankaisemaan, niin silloin se on joku semmoinen asia, mistä pitää keskustella, mikä pitää kohdata, mutta yleensä näin ei kuitenkaan käy. Koska sellainen tulee, sekin on sitä energiaa, jos sä saat sellaisen energian, joka pistää sua niin kuin todella semmoiseen kurjaan tilanteeseen, niin silloin jollakin tavalla se on myöskin sitä, miten maailma vastaa sulle, että mitä jollakin tasolla sinä olet laittanut liikkeelle. Ja sä kohtaat sen asian sitten tämmöisenä niin kuin kokemuksena, mikä tulee sieltä maailmasta. Tämä kaikki, mitä nyt on puhuttu, niin oot sen ehkä oivaltanutkin, jos oot katsonut noita mun aikaisempia videoita, että tämä liittyy siihen videoon Kuka minä olen. Kiitoksia, se on saanut paljon katsojia ja kiitoksia kaikille, jotka olette kokeneet sen mielenkiintoiseksi ja kommentoineet sitä. Eli se Kuka minä olen, että jatkossa tulen tekemään useampia videoita, jotka liittyy ja ammentaa siitä samasta perustasta. Että tässäkin kohtaa, kun sulla joko on rahaa runsaasti tai sulla on puutetta rahasta, niin sä voit kysyä, että kuka minä olen ilman sitä leimaa tai määritelmää, minkä se raha mulle antaa. Minkä verran se raha määrittelee sitä, kuka minä olen. Ja myöskin, että kuka minä olen niin kuin sen oman luovan voimani kannalta, että tarvitseeko minun elää puutteessa ja mistä se puute tulee. Tällaisia asioita tällä kertaa ja katsotaan, mihin se vene suuntaa seuraavaksi. Moi!